Moi kaikille. Meillä oli tehtävä, mä olen rakennusarkkitehtin opiskelija ja haluan kertoa tästä suunnittelusta. Meillä oli suunnittelu, vapaa-asunton suunnittelu ja kesämökki. Tällä hetkellä minun konsepti oli Lonto, koska Lonto on tärkeä nyt kaikki maailmassa. On tärkeä asia on Lonto. Tässä tehtävässä mä yritän suunnitella, että ei tarvitse yhtään puuta kaataa. Ja sitä varten mä suunnittelin 2 sivuja. Tämä on rakennusmalli ja mä halusin, tämä on 2 sivua liikkuu puiden välillä. Ja mä haluaisin näyttää teille. Kiitos kaikille. 1 minuutti.